100-vuotias Suomi. Mä mietin, mikä mulle on tärkeää Suomessa. No, monet asiat tietysti, mutta yksi tärkeimmistä on Suomen luonto, Suomen metsät ja metsän asukkaat. Mä ajattelin, että jospa metsäväki juhlisi itsenäistä Suomea meidän ihmisten kanssa. Ne vaeltaisi pienet ja suuret rinnakkain kohti juhlapaikkaa. Pöytä olisi katettu valkoisten koivujen katveeseen. On juhlan aika.